Jostain syystä tää ei tallentanut mun puhumista, joten mä nyt teen tähän tämmösen voice-overin. Moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä esittelen teille tämän talvikylän ja mitä pidemmittä puhetta mennään vaan videon pariin. Ekana tässä on tää sisäänkäynti, mistä siis tullaan tänne. Täällä ei nyt silleen ole mitään ihmeellistä. Sitten täällä on tää yksi jääkenttä, missä on näitä pingviinejä ja joo. Sitten täällä on tämmönen hieno polku ja sitten täällä on joku tämmönen random alue. Sitten on tää kuvausalue, mikä täällä on. Sitten täällä ylhäällä myydään näitä hevosia ja täällä on tällä hetkellä vain 2 hevosta. Eli tää ja sitten tää. Ja tänne kyllä siis tulee lisää hevosia, mutta ne tulee kai sitten vasta ensi viikolla. Sitten täällä alhaalla, eli täällä keskellä on tää joulukalenteri, mistä tulee näitä kaikkia lahjoja. Ja täällä taas on tää kenttä. Sitten täällä on myös nämä kaupat. Pieni ongelma, niin se videolla poikkeas, mutta okei. Täällä ylhäällä on siis tää rase, minkä voi tehdä kai sitten kerran päivässä. Ja tässä saa 300 XP:tä, niin kannattaa tehdä tää, jos vaikka oot just koulusta tulemassa jotain heppaa. Siis toi mun tallennus siellä loppuisi taas, joten joo. Mutta kiitos kun katsoitte videon ja nähdään taas ensi videossa. Heippa!